Eikö ole hieno kampe? Pitkästä aikaa kyllä tosi siistiä hommaa. Tervetuloa uuden jakson pariin. Mitäs me tässä jaksossa oikein tehdään? No sitä mä en paljasta ihan täysin vielä, mutta siihen liittyy hyvin suuresti tämä. Siihen liittyy myös tuo. Siihen liittyy isosti tämä. Ja siihen liittyy nämä. Morjesta, Bemari-mies. Moro. Oot pistänyt sitten Volvo. Joo, tää on parempi tää. Volvo on parempi. Huonoja. Sieltä saapui meikän repsikka. Lähdetään katsoa, mitä meikäläinen on löytänyt tuolta interwebin ihmeellisestä maailmasta. Kärry perässä ja liinat mukana ja niin, miehet virkeänä ja etenkin lompakko mukana. Se on näissä hommissa meinaan tärkein. Toi repsikkakaan ei vielä oikein tiedä, että mitä mä oon sieltä lähdössä hakee. Tai mitä me ollaan lähdössä sieltä hakee. Kautta katsomaan. Paljastamatta mitään sen enempää, niin tonne suunnilleen mennään. Ei meinaa millään päästä tuohon Lahdentielle. Noin, nyt se on sitten nokka kohti Etelä-Pohjanmaata. Vähän on kiire aikataulu, pitäisi 9 olla takaisin täällä Pirkanmaalla. Ja kello on nyt vähän yli 3. Meillä näyttää navigaattori vähän yli 2 tuntia siihen paikan päälle. Kyllä me kai keretään, mutta hirveästi ei viitti pysähdellä. Nyt ollaan kyllä nyt jo maaseutulla. Täällä sitä perunaa kasvaa. Sitten kun mietitään, että mistä se peruna sinne kauppaan tulee, niin se on täältä. Enää ei ole pitkä matka. Kun matkaa on 2 minuuttia näyttäisi. Käänny vasemmalle tielle. Saas nähdä, jos tässä lähden koeajolle, niin voi olla meikäläisen selkä pikkasen kurassa. Vaikka eihän me vielä tiedetä, että mitä siellä määränpäässä odottaa. Se selviää varmaan kohta. Nyt alkaa näyttää semmoiselta, mitä sanottiin. Sieltähän se löytyy. Mites toi muka mahtuu meidän kärryyn? Eihän me tommoista iluksia sinne kärryyn saada. Semmonen, mitä sanoo johtaja. Komea on peli. Tulee hirveä kuume.
Kyllä. Kiitoksia kaupoista. Kiitoksia. Me lähdetään takaisin Pirkanmaalle. Joo, Tää riittää tältä erää tää Etelä-Pohjanmaa. niin käynnin. Kiva Hieno aluetta kyllä. Aakeeta. Laakeeta. Se meni ihan mukavasti. Se meni hienosti. Lähdetään pahtaan takaisinpäin. Vähän on kuraa. Hommatin vielä nää justiin pessyt Joo. valkoiset kengät. Katos mikä sieltä tulee. Nyt on hieno. Tommosia ei muuten Helsingissä näe. Ei oo Helsingissä noita. Omia laite. Noi, nythän siellä olisi sitten Husabergi kärryssä. Nyt lähdetään takaisin Pirkanmaalle. Oli aika mieleinen laite. Ei voi muuta sanoa. Toi on tommonen niin sanottu kesäkelkka. Täytyyhän sitä nyt kelkan vierellä olla yksi rossipyörä. En malta odottaa, että pääsen aamulla unboxaan ton paketin. Mutta nyt yritetään ajaa mahdollisimman turvallisesti tonne Koto-Suomeen. Tai siis Koto-Pirkanmaalle. Siellä se kattoo meikää. Odottaa, että pääsis vähän polkaseen. Ai. Aika hienoa. En malta odottaa, että pääsee unboxaan ton. Ai että. Nyt mulla on tommonen. Pikkasen täytyy tänne päin sitä kiristää. Näyttää tosta hytistä siltä, että se on vähän tänne päin tai tonne toiseen suuntaan nojolleen. Ootas nyt. Tosta tehdään noin. Että... Noin. Sitten toi varaliina tohon noin. Sitten voidaankin lähteä jatkaa matkaa. No niin, nyt aletaan olemaan vihdosta viimein kotona. Piti käydä tuossa Tampereella vähän syömässä vielä. Auto on jätetty tohon tommoseen pieneen sikaparkkiin keskelle pihaa. Pikkasen löysäsin tästä näitä liinoja, ettei noi etupumput on ihan jännityksessä koko yötä. Seuraavaksi meikä ajatteli pyörähtää nukkumassa ja heräillä aikaisin aamulla laittaa vehjettä ajokuntoon. Kyllähän se on ajokunnassa, mutta ehkä voisi vaihtaa edes motorenkaat tai jotain tämmöistä. Ainakin purkaa toi kuorma ja käydä se lähettää pieni lenkki. Se olisi semmonen juttu, mitä huomenna voisi ainakin tehdä. Ja katsotaan, jos saadaan siihen vakuutukset, niin sitten melkein noi katurenkaat pitää vaihtaa paikalleen. Eli nyt meikä käy nukkumassa ja sen jälkeen jatkuu video unboxaamisella. Ei muuta kuin huomiseen. No niin, huomenta vaan kaikille. Keli on aurinkoinen ja vakuutusasioita vielä vähän odotellaan. Tässä vaiheessa voitaisiin ajella hallille, purkaa toi kuorma ja vähän alkaa miettiä, että mitähän tommoselle pyörälle sitten tekisi. Se on aika orkkiskuntoinen ja jonkin verran käytön jälkeen. Ja mietin, että pitäisikö tosta sitten tehdä semmonen niin sanotusti minttipyörä, ainakin sillä vähän kerralla. Mutta nyt mennään hallille ja katsellaan vähän noita laatikoita. Siinä tuli muutama laatikollinen tavaraa ja renkaita ja tommosia, niin katsellaan ne siitä samalla läpi. Elikkä nyt on se unboxaus. No niin, pikkasen muuten vilponen keli. Otetaan seka sillä, että tyhjätään nämä kaikki romppeet tästä maahan. Kärrystä ja autosta. On kaiken näköisiä pahvilootia tuli mukaan. Päästään vähän näkemään mitä näissä on. Ainakin tuossa lukee, että VP. Jotain tämmösiä kans. Tossa. Olisiko tässä mulle uusi käyttölaukku? Eikö se olisi aika mahtava lähteä kylille tämmösen kanssa? Tännehän menisi läppäri ja kaikki. Paitsi mulla ei ole läppäriä. Tämmönen pahvilaatikko. Ja sitten tämmönen mysteeriboksi. Akrapovic lukee tossa. Mikähän se voisi olla? Pitäisikö tommonen akrapovikki laittaa suoraan kiinni? No niin, ne olisi siinä sitten. Tutustutaan kohta paremmin noihin vehkeisiin. Sitä ennen otetaan tää täältä lavalta pois. On vähän hankalat nämä liinat, ettei kaadu toi prätkä tonne
toiselle kyljelle. Täytyy pitää tota varmistusliinaa tossa pikkasen. Katsotaan toiselta puolelta välillä. Pikkasen on rujossa kunnossa, mutta löysin tämmöiset ajokengätkin tuolta. Täytyy heittää varmaan pesukoneeseen. Tää näyttää vähän siltä, että ne on ollut viimeksi ajettu jossain kurakossa. Noin, pitäisikö se sitten ottaa tosta noin auki, takalaita auki ja kipata se kärry. Nyt kun mä oon yksin, niin nyt täytyy kyllä varmaan kipata. Nyt kun se on alhaalla, niin nythän voidaan hakea autosta sitten avain siihen. Otetaan testiin Husabergin kylmäkäynnistys. Löytyy avain. Tuolta löytyy virtalukko. Virrat päälle ja sitten heitellään tosta. Oi, mukavasti lähti käymään. Kyllä meikä oottaa, että mä pääsen tolla ajelee. Sitten kun saa vielä nois motot tohon alle, pääsee liikenteeseen. Ai että, on hieno peli. Ai että. Ei tietysti nyt näytä miltään, mutta tohon se meni sitten. Ai. Jos tänään saadaan tohon peliin vakuutus, niin ehdottomasti laitan nois motot alle. Pääsee viikonloppuna sitten vähän cruisiin. Ai. Ennen kuin käydään ton romuläjän kimppuun, niin pakko se on oikeasti käydä heittämään rannassa ihan pieni lenkki. Tässä niinku omassa kotopihassa. Hitto kun ei ole sitä vakuutusta vielä. Olisin muuten käynyt heti kylillä. Mutta nyt ei kyllä voi. Ei viitti ilman vakuutusta lähteä. Jos sattuu jotain, niin se on oksa pois meikäläiseltä. Ja meikähän ei sitten aja ilman kypärää. Muistakaa tekin se, että kotipiha on yleensä se, missä sattuu kaikista eniten. Koska kotipihassa kaikki ei kypärää laita, jos ne käy heittää jonkun pienen lenki. Ja sitten ne kaatuu. Nyt laitetaan kypärä, niin tää voi jopa pelastaa siltä pelkältä kaatumiselta. Kypärässä on semmonen taikuus, että sen kun laittaa päähän, niin sitten ei välttämättä edes kaadu. Sen kerran kun sä jätät kypärän laittamatta, niin ihan varmasti kaadut. Onpa hauska peli. Eihän se mikään tykki oo. Mäkin hommasin tän vähän semmoselle niinku ympärivuotiselle käytölle. Eli kun on noin enskarenkaat, sitten on motorenkaat ja sitten on vielä piikit. Niin on aika hyvä kombo. Sopii niinku tosi hyvin kaikkeen. Ei se liikenteessä varmaan kulje ihan samalla lailla kuin 690 SMC, mutta eikä se tarttekaan. Pysyy ainakin paremmin kortti taskussa. Ei lähde heti kortit käveleen alkukesästä. Katsotaan sitten mitä täältä löytyy. Ihan ensimmäisenä nämä mihinkä mä tykästyin, eli smotovanteet. On sitten pikkasen kivempi mennä tuolla tiellä, kun on tämmöiset vanteet ja renkaat. Mutta renkaista huomaa heti, että näähän on ihan vaihtokunnossa. Näillä ei kauaa aja ennen kuin täytyy alkaa vaihtaa uusia. Edessä oikeastaan ihan sama juttu. Ei liian kuluneet, mutta ei näillä kauheasti vesikelillä ainakaan ajata. Ja ton moton etulevy on kyllä aika kulunut. Mutta joo, noin me varmaan siihen sitten kuitenkin vaihdetaan vielä tänne viikonloppuna alle, jos saadaan siihen vakuutukset. Sitten tämmönen Enska-piikkirengas. Ihan ok kunnossa. Ei näyttäisi puuttuvan piikkejä oikeastaan yhtään. Vähän halkeillut. Kyllä tästäkin näitä piikkejä alkaa pikkuhiljaa lentää.
Mutta ihan ok, ainakin eturengas. Itse asiassa tää takarengas näyttäisi olevan vielä jopa paremmassa kunnossa. Täältäkään ei yhtäkään piikkiä puutu. No, käydäänkö sitten tämän laatikon kimppuun? Mitähän täältä löytyisi? Tämä voisi vaikuttaa kuule semmoiselta, että täällä voisi olla joku teippisarja. Oho, laitetaan se tuohon kärryyn pohjalle ja katsotaan miltä se näyttää. Pikkasen erilainen mitä toi on. Tää on vähän tämmönen niinku retrotyyppinen. No sitten, romuläjän kimppuun. Etujouset. Varmaan ihan kuule käyttämättömät. Tossa on sitten takajousi. Siinä on varmaan vakiolapio. Kilventelinen. Peili. Toinen peili. Ja tangon päädyt tämmöset risusuojat. Kautta kaatumissuojat. Nää vois olla kyllä ihan hienot siinä. No sitten. Mikäs täällä on? No mikäs muukaan kuin Akrapovikin mökäpönttö. Pitäisköhän tää pistää heti kiinni? Minkähänlaiset äänet on tämmöisellä Akralla? Eikä mitään hajoa mistään villoista, mutta ei tää nyt kauhean pahalta näytä. Se voi olla, että toi vähän mölisee. Näköjään muutama ilmanputsari, alakauttainen peili. Varmaan vanhat etujouset tarkoittaa sitä, että pumput on joskus varmasti tehty. Ja tossa olisi sitten, jos haluaa motojen kanssa laittaa noi kaatumatapit, niin semmosetkin löytyy. Noin, semmonen. Ja näköjään uusi tai toinen seisontajalka. No, mitäs täällä sitten on toisessa mysteeriboksissa? Käytetty ilmanputsari. Täälläkin lukee VP. Mitäs täällä on? No täällähän on kans takajousi. Pikkasen käytetty. En tiedä miksi on 3 takajousta. Mikäs tossa? Tässä on joku katti. Tuolla on sitten ruuveja, jotain tulppaa ja pakoputkelle jotain jousta, kiinnitysjousta, töötti. Töötti ei muuten toiminut, se on varmaan otettu vaan pois. Käytettyjä jarrupaloja ja sitten on jotain aika ohkaisia levyjä, rattaat. En välttämättä lähtisi laittaa enää tämmöstä takaisin, mutta joku on sen säästänyt senkin rattaan ihan muuten vaan. No tossa on itse asiassa ihan ok levy vielä. Paljon kaikkea rompetta siinä on. Ja ne täytyisi nyt viedä sinne samaan paikkaan, mistä viimeksi otin sen Husqvarnan rattaan pois. Mutta mitä sanotte, pitäisikö laittaa tää vielä tässä jaksossa kiinni? Vai säästetäänkö ensi jaksoon? Mä en ole vielä ihan päättänyt. Otetaan pyörä tänne sisälle ja katsotaan, että lähdetäänkö me tänään jo tekemään sille jotain. Ehkä sitä voisi pikkasen hiplailla. Otinpa tuolta kärrystä samalla kaikki liinat pois. Ei tarvitse sitten keräillä niitä enää jälkeenpäin. Siinä se olisi nyt sitten sisällä. Hitto kun mun tekisi mieli laittaa tohon toi Akrapovikki niin kuin ihan saman tien. Tässä on vaan semmonen juttu, että meikällä ei ole oikein remonttivaatteita. Ei viitti ihan hirveästi sotkea. Ja enkä mitään oikeastaan tänään vielä syönytkään. Tarkoitus oli vaan tulla purkaan toi kuorma. Mä en tiedä, että pitäisikö mun käydä kotona syömässä, vaihtaa sitten hallikuteen päälle, tulla sitten tekemään tähän pieniä muutoksia. Ja samalla tietysti vähän tarkistella trafia, että sattuisiko siellä näkyy jo vakuutus. Koska sitten jos siellä on vakuutus, niin sen jälkeen mä teen sillä lailla, että mä vaihdan siihen nopeasti vaan smotot alle ja lähden ajelemaan sillä pikkasen. Niin sanottua testipätkää tulisi sitten. Mutta kyllähän se niin on, että yhden äänenvaimentajan voi vaihtaa ilman hallivaatteita. Renkaita mä en viitti alkaa vaihtaa ilman hallivaatteita. Niissä sotkuu kyllä sitten paikat, kun niitä alkaa öljyiset akselit ja öljyiset rattaat, tommoset. Niin. Mutta toi änkkä vaihdetaan nyt. Isäukko oli sitä mieltä, että onpa maltilliset äänet. Mä sanoin silleen, että ei enää kohta. Eli sit tarvitsisi ottaa vaan tosta noi jouset pois ja tuolla on yksi ruuvi tuo katteessa, millä se tipahtaa. Tämmöisellä, kattokaas. Lähtisikö tosta? Noin. Komiasti. Ai siellä ei itse asiassa toista olekaan. Mä ajattelin, että niitä olisi 2. Sitten tosta onkohan toi 8 millinen.
Noin. Saatiin vakiopönttö pois. Tässä on nyt vaan semmonen juttu, että tästä on toinen tää kiinnike hävinnyt. Toivottavasti se ei ota itteensä sitten jatkossa. Sitten pistetään vielä tää jousi tuohon väliin. Ja varmaan samalla kikalla mennään. Kyllähän se siinä pysyy vähän ehkä huterampi. Katsotaan, jos saataisiin siihen jostain toinen tommonen samanlainen kiinnike. Pysyy sitten paremmin kiinni. Otetaan hallin ovea nyt vähän auki, niin saadaan Akrapovikista kunnon soundcheck. Tyhjäkäynnillä on ainakin aika paljon mukavampi soundi. Jos se Akrapovikki on vaan kunnossa, niin mä veikkaan, että se ei ihan hirveästi niinku raikaa. Kuitenkin nelari, eikä mikään kauhean iso nelari. Mutta mä veikkaan, että siinä on semmoiset niinku mukavammat soundit. Käydäänkö vähän kokeilemassa? Aika mukavat soundit, ei ollenkaan paha. Sitten olisi remppavaatteet heitetty niskaan. Avataan tosta tommonen superjuoma. Tää antaa siivet ilmeisesti. En minä tiedä, mihinkä mä siipiä tarvin, kun mulla on motskari. No niin, sitten tähän seuraavaan aiheeseen. Koska mä pääsen huomenna tällä liikenteeseen, niin mä ajattelin, että mä vaihtaisin suoraan nois motot siihen alle. Siihen on uudet smotokumit tilauksessa, mutta ne ei tule vielä varmaan viikkoon. Ne alkaa olemaan kyllä vaihtokunnossa, mutta ehkä mä muutaman päivän niillä raskin ajaa. Pääseepähän ainakin päästään vähän höyryjä. Tämmöisellä taktiikalla mennään just nyt tällä kertaa. Ja niin kai, me sitten lähdetään vaan sillä, että otetaan tosta toi mutteri auki ja löysetään toi ketjunkiristin tosta. Ja toiselta puolelta myös toi ketjunkiristi auki. Kiristin ensin löysälle ja sitten otetaan tätä sen verran sisäänpäin, että mahtuu toi rengas olemaan tuossa paikallaan väliin. Täytyisi tuupata tuosta toi akseli pois. Ja noin iisisti se sieltä sitten lähti. Sitten siirretään toi sivu. Ja tuohon nyt aletaan sitten sommittelemaan tätä ratasta. Lähdetään sitten kokeilemaan tätä tonne paikalleen. Menis mennä väärinpäin. Tää täytyy laittaa sillä niinku hellään kireyteen. Sitten seuraavaksi me kiristellään se ketju kireelle. Eli otetaan taas tämä ruuvi täältä. Ja yritetään se saada mätsäämään sitten ton toisen puolen kanssa samalle tasalle. Tässä on ideana nyt se, että saadaan se
ketju kireelle sekä saadaan se rengas pyörimään suoraan. Täällä on tämmöiset merkit, millä me pystytään vähän katselemaan sitä, että onko se suorassa. En tiedä näkyykö, mutta tässä se ketju alkaa nyt kiristyä, kun mä tuuppaan tuota ratasta taaksepäin. Siinä voisi olla aika hyvä kireys, ehkä pikkasen löysemmälle, kun hommahan on sitten se, että se jäykistyy aika paljon sen jälkeen, kun laittaa ton jousen matalaksi. Niin siinä voisi olla aika hyvä. Nyt sitten täytyy toiselta puolelta katsoa, että nämä merkit täällä on samalla lailla. Kiristetään tossa sitten, kun se on maassa. No, siinä se kai sit ois. Takarengas vaihdettu. Siinähän on hyvä olla. Eturengas on sen verran ilmassa, että saadaan se auki. Ensimmäisenä nyt tosta sitten sen verran löysälle noin. Otetaan eri avain. Että saadaan se akseli sieltä pois. Toi on hyvä siihen, joo. Joo, ja näitä ei tosiaan tarvitse muuta kuin ottaa sen verran löysällä, että se ei purista tuota akselia kiinni. Lähti helposti. Iisisti lähti. Tää olikin niinku mutterinpää tää. Koketaan sillä, että koitetaan saadaanko se liikkeelle. Laitetaan toi hollelle ja joo, kyllä se siitä lähtee. Tällä samalla työkalullahan me saadaan sitä ainakin hetken matkaa lyötyä täältä pois. Noin. Se tuli iisisti pois. Sitten katsotaan, miten me saadaan tää smoto menemään sinne. Sitten täytyy lyödä täältä pultti paikalleen. Tai akseli. Kamera oli vähän eri suuntaan, mutta mitä siinä nyt tapahtui? Siinä laitoin pultin tuolta tai akselin tuolta sisälle ja nyt vähän putsaan tosta kierrettä ja roskia pois. Sitten täytyy varmaan toi akseli kiristellä, kun ottaa sen ratkan tuohon maahan, koska muuten ei tule kyllä mitään joo. En malta odottaa, miltä toi näyttää, kun meikä päristelee tuolla kadulla. Voi olla ihminen innoissaan. Nyt mä nostan sen tosta pukilta pois ja sen jälkeen päästään vähän tsiigailemaan, että miltä toi vehje näyttää noilla katurenkailla. Voin sanoa, että on aika upea vehje. No niin, olisiko se sitten aika esittelylle? Mehän ei olla sen enempää vielä esitelty. Kyseessähän on 2011 vuosimalli Husaberg FE 390 Enduro. Kattokaa miltä se näyttää. Ai että se on makia. Nois motot tekee siitä kyllä aivan täydellisen. Kattokaa niitä. Ja tosiaan, tämähän on ihan kilpipeli. Tieliikennelaite A2-kortilla ajettava. Eli mulla riittää kortissa voima siihen. Tää on 390 tuntia ajettu. Tähän on 100 tuntia sitten tehty motokeitaalla aivan täys koneremontti. Eli kyllä sillä taas se 200 tuntia ajelee. Nyt me voitaisiin tehdä sillain. Mä kiristelen vielä noi pyörien akselit. Sen jälkeen mä laitan kameran sivuun. Mä käyn koittaan sitä, että noi pyörii noi renkaat tuolla alla kunnolla. Sitten mä menen tilaan uudet kumit siihen. Ja huomenna maanantaina mä saan tuohon pyörään vakuutukset. Niin otetaan vielä tämän videon loppuun, kun on ajopätkä. Mutta tämän päivän osalta tää oli tässä. Palataan ihan pian. Vihdosta viimein mä oon saanut mun korvanappiin tiedon, että nyt olisi Husassa vakuutus.
aika hienon kelin lykkäs kyllä tähän maanantaille. Melkein 15 astetta lämmintä, aurinko paistaa, eikä paljon tuule. Eiköhän lähdetä ulkoiluttaa nyt tuota pyörää. Kyllähän tällä nyt kehtaa lähtee. Ai. Meikällä on tossa GoPro mukana. Saa nähdä lähteekö tää toimiin. Tässä oli jotain pientä probleemaa, mutta eiköhän me se saada tuohon rintaan. Ja mahdollisesti myös tuohon kypärään, jos on siihen tarve. Ei nyt varmaan mitään ihmeellistä, mutta vähän semmoista ajofiilistelyä tähän loppuun. Täytyyhän sitten nyt käydä husaa vähän kokeilemassa. Nyt meikä pukee vaatteet päälle ja sit lähdetään ajelemaan. Gotta catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, don't know, now you know. Dum diddy dum dum, my time's now. The city I'm from is covered with federals that'll make your crew run, your crew run. It's next to come, back in your one, boy you killed this one, dog. Baby keep moving that thing, baby keep moving that thing. I wanna take it to the boom boom room. So follow wicked style of test, DJ. Bring it back, bring it back, hey. Bring it back, bring it back, hey. Bring it back, bring it back, hey. Baby work it out, baby work it out. Baby work it out, baby work it out. If you see a girl that can shake, pull her just like this. Baby take it down, baby take it down. Jigger, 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 take it back to the floor. Jigger, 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 bend over, touch toes. Jigger, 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 take it back to the floor. Jigger, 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 bend over, touch toes. Ai että. Pakko sanoa wow. Olla vaan hiljaa. Tai siis yrittää olla hiljaa, mutta pakko sanoa wow. Tää on semmonen tunne, mitä meikä ei ole tuntenut varmaan 3 tai melkein 4 vuoteen. Kun ei ole omaa katuprätkää ollut. Mutta se taitaa olla sitten se jakso siinä. Meikä nauttii vielä tosta ajamisesta. Lähden ajeleen kotiin päin. Tämmöstä rentoa hurua. Taidan heittää vielä yhden pienen kylärinksa. Niinku mopojonne konsanaa. Meikä on nyt mopojonne. Kattokaa, meikä on mopojonne. Olin sanomassa, että saa tulla koittaa, mutta voitte tulla koittaa. Toi on 4 kun ei toi mikään tykki ole. Mutta ihan hauska vehje. Kyllähän sillä hurua saa ajettua. Mutta pidemmittä puheita, meikä lähtee nyt päristeleen kotiin päin. Toivottavasti sä tykkäsit tästä jaksosta. Paina peukalo, jos tää oli sulle mieleinen. Heitä joku kommentti ja kerro, mitä mieltä sä oot tosta mun prätkästä. Ei muuta kuin ensi jaksoa. Morjes!